Puukon työvaiheet: olan tekeminen, teränsuun katkaisu, terän muotoilu, hionta, karkaisu ja päästö. Valitse materiaaliksi lattarauta tai pyörötanko. Mikäli valitsit pyörötangon, levitä siitä 20 cm pitkä tasainen latta. Pyörötankoa käytettäessä terä saa vahvemman rakenteen. Latan valmistumisen jälkeen työvaiheet ovat samat kummallakin materiaalilla. Olan tekeminen aloitetaan lyömällä vasaran kirvespäällä aloituskohta. Tämän jälkeen olkaa venytetään ja tasoitetaan. Olastusvasaralla viimeistellään olan tyvi. Sälli lyö sepän osoittamaan paikkaan. Terän suu katkaistaan 45 asteen kulmaan. Terää muotoiltaessa lyönnit kohdistuvat terästä poispäin, jolloin terän selkä pysyy saman vahvuisena ja teräpuoli ohenee ja muotoutuu. Terän suuta ohennetaan, jolloin se pyöristyy ja kaareutuu ylöspäin. Selkään syntynyt kaarevuus poistetaan katkaisemalla siitä ylimenevä osa. Terä- ja selkäosa oikaistaan hiomakivellä ennen teroitusta. Terän teroituksessa pyritään saamaan mahdollisimman tasainen ja pitkä viiste. Terä kuumennetaan materiaalille ominaiseen karkaisulämpötilaan ja pidetään siinä tarvittava aika. Tämän jälkeen terä jäähdytetään nopeasti vedessä tai öljyssä. Jännitykset poistetaan terän päästössä.